No niin, ja se on taas liian sädenkivinen täällä. Nyt olisi näitä. Hei. Hei. Nois. Kommentteja. Niin, pitäisi nyt on vastailla. Yksityisviestinä tulleita kommentteja. No, joten tästä nyt sekaan. Missä koulussa olet? Mikaelin koulussa. Millä luokalla? 5. Koska aloitit YouTube-kuvaamisen? Viikko sitten. Mikä sun sukunimi on? Kivinen. Homo vai hetero? Hetero. Seurusteletko? Seurustelen. Sitten Erkki Mäntylältä. 3 kysymystä. Ootko homo? En. Sykkö nakkikeittoa? Juu. Mitä? Sukuelimesi pituus. Oho. Täällä joku on kysynyt. Tää Erkki Mäntylä. Sukuelimesi. Peniksesi pituus. Eko. Toi kanssa tossa ihan normaaliskin kommenteissa. Taas sieltä. Joku oli sanoo Janilla. Janilla jotain 10 metriä varmaan. Tohon vastaan. Se on niinku tekniikka. Bussilippu. Mitä se on? Missä asut? Purussa. Mikä on sun lempiaine koulussa? Englanti ja historia. Koska forever play more football. Ja sitten niin. Mä en ole varma, että pitäisikö tätä sanoa ääneen. Täällä on joku kysynyt tai laittanut yksityisviestillä tulemaan, että voisiks harrastaa munkaa bla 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 sitä. No mutta tällä. Tässä sitten tällä kertaa. Ja sitten täällä on vielä yksi. Voisiks mä pelata sunkaa, kun mulla ei oo ketään kaveri, joka pelais munkaa? No, et vielä tässä vaiheessa. Katsotaan, kun mulla on ne 10 tilaajaa. Niin sitten samassa vielä, että sit kun mulla on ne 10 tilaajaa. Eli ihan kohta. Niin, sitten, sitten, mitä tää haluatte spesiaaliksi? Joku, esimuhuoneen esittelyn. Tai kaikki muu, nämä internettiin pääsevät, nämä kaikki elektroniikkahommelit vai kaikkea tollasta, kaikkia pelien näyttöä, elokuvien näyttöä. No tollasia. Tilatkaa. Bye bye. Ja senikin.